Katsotaan sitten vähän Audi A8 sisustaa ja varusteita. Eli sama väriilottelu jatkuu tuolla sisällä kuin ulkopuolellakin. Takapenkillä ei mitään kovin ihmeellisiä varusteita ole. Penkin lämmittimet on ja sitten sähköllä toimivat aurinkoverhot. Niin ne nyt kun ei ollut virta päällä, niin ne ei toimi, mutta napista ylös ja alas menevät aurinkoverhot sivulla ja myöskin takaikkunassa. Boseen ihan asialliset poppivehkeet on ja mukavat sisävalaistukset ja niin poispäin. Alcantara-katto. Kurkataan nyt vielä tuonne toiselle puolelle. Eli täällä tosiaan tuo opetuspoli, jonka saa jäädä paikalleen, jos semmoiselle tarvetta on, mutta irrotetaan niin sovittaessa niin jälkiä jättämättä tuolta. Ja ihan siistissä kunnossa on, tai minun mielestä oikeinkin siistissä kunnossa tämä sisusta kyllä ihan nyt joitain pieniä jälkiä, en tiedä näkyykö edes kamerassa, mutta esimerkiksi tuossa listassa on jotain tommosia naarmuja pikkasen. Ja no täältä puolella ehkä näkee paremmin tuon kuskin penkin, että siinä on, ei niinkään ehkä, en sanoisi kulumaksi, vaan paremminkin niin kuin värjäytymistä tuossa sivuposkessa näkyy vähän, että jos nyt ihan vimpon päälle haluaa, niin sen varmaan voi nahkamaalilla korjata. Täälläkin sanoisin, että on kaikki niin kuin aika hyvässä kunnossa nämä sisusta jutut. Viimeisen oven aina kun laittaa kiinni, niin silloin on ihan hyvä toi imuovi. Jos joku muu ovi tai ikkuna auki, niin silloin kyllä menee kevyesti kiinni asti muutenkin. No sitten varusteita, no tietysti sähköikkunat, sähköpeilit, niin poispäin. Etupenkeissä muistilla olevat sähkösäädöt. 2 muistipaikkaa molemmin puolin. Ja sumuvalot, jotka ei ole kylläkään erilliset, vaan ne on tuossa niin kuin ajovaloihin yhdistetyt takasumuvalo. Ja sitten yönäkö löytyy tuosta. Valoautomatiikka, joka tässä toimii mun mielestä todella hyvin. Kaukovaloautomatiikka. Onpas tuosta tuo yönäkö päälle. No eipä siinä kun autotalliseinä on vastassa, niin siitä ei nyt paljon mitään näe, mutta myynti-ilmoituksen laitoin kuvan, miltä se näyttää pimeillä ajassa tuo näyttö ja hälyttää sitten jalankulkijoista ja eläimistä kun semmoisia havaitsee ja adaptiivinen vakionopeuden sääri, joka sekin toimii loistavasti toisin kuin minun edellisessä 04 Mersussa, jossa se oli käytännössä ihan käyttökelvoton. Toimii oikeastaan ainoastaan liikenneympyrään täytyy laittaa pois, muuten voi periaatteessa ajella kyllä koko
koko ajan tuo vakkari päällä, että pitää etäisyydet edellä menevää ja pysähtyy liikennevaloihin, kun edellä menevä pysähtyy ja niin poispäin. Löytyy perusvarusteet, ilmastoinnit. Siihen vaihdettiin tuo laudutin pari vuotta takaisin päin, kun se vuoti. On ilmastoivat lämmitettävät penkit edessä. Ja navigointi, jota tosin en ole kyllä käyttänyt, kun sehän tässä, tää on sen verran vanha kuitenkin, että se ei niin kuin, se täytyy erikseen päivittää, tai sit pitäisi ainakin olla toi autopuhelime, joka löytyy täältä siis, niin siihen pitäisi hommata liittymä. Niin sieltä kauttahan se sitten niin kuin hakee myöskin noita jotakin tietoja, mutta mä oon ihan puhelimella navigoin. Joo, sitten nämä Audin perusjutut, eli sieltä löytyy eri ajotilat ja sitten tuossa individual moodissa voi sitten valita täältä. Oikeastaan kaikki nämä on valittavissa, että laitatko Comfort Auto tai Dynamic, niin voi oman maan mukaan sitten säädellä nämä eri toiminnot täällä. Ja handsfree totta kai ja mitäköhän kaikkea muuta tuosta nyt osaisi kertoa. Tuossa nyt näkyy noin mitä toimintoja sieltä löytyy. Katsotaanpas tuokin vielä. En tainnut äsken kuvata, kun laittaa virta päälle ja siellä kaikki asianmukaiset merkkivalot syttyy ja pistetään käyntiin, niin myöskin sammuu. Ja laitetaanpa sitten tuo tosiaan hierovat penkit. Vaatii, että on tuo virta päällä. Ja lähtee sieltä selkää sitten murjomaan molemmista etupenkeistä tuo. Tiedä, näkeeköhän sitä tossa. Se aika pieni on tuo liike, että niinkö sen tuo. Kyllä se varmaan tuosta kamerastakin erottuu, että siellä liikettä tapahtuu. Sisustuksen tai tuon sisävalaistuksen väriä ja kirkkautta voi säädellä sitten oman maun mukaiseksi ja niin poispäin. Tämmönen.